Moro vaan taas, juu. Valmetin pari sitten setorin jälkeen. Tuolta kaivelin ton sen poorilaipan tuolta pois. Kytkimä. Työsylinterin vaihdoin. Tässä olikin kiva, kun tässä oli molemmat letkulähdöt samankokoiset. Piti hetki pähkiä, kumpi on paine, kumpi paluu tai ilmausruumi. No, mä pistin muistikuvan mukaan. Paine ja ilmaus. Letkut tuli siis uudet ja täältä näin pääsylinterin vasti. Tän tuli muunosnippa. Paljon pidempi rautaputki mitä alkuperäinen. Alkuperäinen joku tommonen. Sitten toi letkukin on 5 senttiä pidempi kuin se. Orkkis. Tohon piti tehdä mutkaa tohon noin, mut. Tuossa alkuperäisessähän onkin sit silleen, että siellä on toi tää paine. On isommalla kierteellä ja ilmaus pienemmällä kierteellä. No, oikein päinhän ne meni. Tolleen muistikuvan perusteella ihan. Mut sit tuossa vaan hokasin jälkeen. Vähän tuota vanhaa sylinterin pyörittelin tuossa näin päin. Joo, täällähän eri kokoiset kattelin letkuvet. Eri kokoiset kierteet ovat. Tämähän nyt sitten tarttisi toi poorilaippa periaatteessa paikalleen. Mutta toi kytkimen keskitys, se on hiukan hankala tässä. Siellä kysyttiin kotikonstisysteemiä. Tähän mun on vaikea semmoista antaa, kun tämä silmälaakeri etäisyys tähän poorin, tää on niin lyhyt ja silleen. Siihen on kyllä sorvattava ihan, kun toi on 40 milliä ja tuolta kytkinlevyn täältä poorin, niin sisäpoorin harjalta harjalle joku 41 tai jotain. Et siinä ei ole kuin semmoinen millin ero. Ja tästä riukuakselista siellä joku kommentoi, että riukuakseli vaihtoa. En mä tiedä, mitä kautta tämä purkaantuu. Lähteekö tämä eteenpäin vai taaksepäin? Mutta tämä nyt ei ole kauhean pahasti tämä kulunut. Ehkä 1/5, 1/6 osa. Jos se eteenpäin lähtee, niin sehän on hankala vaihtaa, kun ei tuota keulaa saa tuosta eteenpäin. Kun loppuu toi liikevaraa kesken, ilmastoinnin, kylmästoinnin letkut on kiinni, siellä on kaasut sisällä. Loppuu rataa kesken. Jos se taas taaksepäin purkaantuu, niin sitten tarvitsisi peräreppu irrottaa. Se ei onnistu tässä kohtaa nyt. Että. Mutta ei se mun mielestäni tarve vaihtaa. Se on sen verran hyvä poorilla vielä. Mun mielestäni. Mikä perhana? Mulla on just joku äsken mielestä näin täältä. No, en mä nyt muista. Mutta joka tapauksessa tämä kytkimen keskitys, siinä on tehtävä. Varmaankin. Tappi. Katsotaan tätä laippaa täällä näin. Tässä on tää vanha. Ja saako sitä tosta näkymään mitenkään? Niin on tolleen hyvin jo kulmikkaaksi kulunut. Uudes on tommoset. Ja toi uusi on tonne aika kohtuu tipti. Mut täällä on kyllä tosiaan toi pooriharja, niin tää on niinku kulunut sieltä jo yli puolet.
sitten se on tietysti, jos tämä kuluu tämän loppuun ja se kuormitukset pyörähtää, niin kyllä se sitten varmaan toi poodiakseli, riukuakselin poorejakin vähän vaurioittaa, mutta tosiaan tämä uuden laipan koitin, niin tämä nyt ei siellä mahdottomia holkkaa kolkkaa, ja toi on ihan kuivana. Mä pistän tonne kyllä vassua tänne. Jännä muuten, että sä poorilaipan mukaan täällä on oorengas tässä näin. Ei tuu oorengasta. Tässä vanhassa koitin irti meisselin kanssa hiukka, kun tuohon varovas kammit. Raks, 5 mm pätkä puuttu. Sitten kun se oli irti, niin raks, se meni pätkiksi. No, miljoona laatikos löytyi kohtuu hyvää kokkoinen. Uskoisin, että toi menee sinne. Vähän vassuurasva sinne, niin kuin laitan tän taaksekin. Että tuolla poorilla on sitä vaseliinia sitten. Sitkasta vaseliinia. Ei mitään normi. Yleisvassua. Joo, mutta nyt en ole vielä koonnut, kun pitäisi se keskitystappi jyystä. 40 milliä sisältä ja sitten toi, mitä toi nyt oli, toi kytkinlevy poori tuolta harjalta. Sisäharjan päältä harjan päälle, niin joku 41 luokkaa, niin semmoinen pitäisi tosta nyt sitten tekaassa. Se on muuten aika vaikea varmasti koottava, kun tää silmälaakeriko on tos noin. Niin jos toi lähtee poorille tuon kytkinlevyyn, jos tämä silmälaakerin kohta onkin pois linjasta, niin varmasti ahdistaa takaisinmenoa. Ja sit kun tuolla on hyvin olematon viiste. Sit kun se on tosiaan ihan niin kuin vierin vieressä. Tuossa näkyy kytkinlevyn jälki. Siitä on sentti tuohon noin. Ehkä 12 milliä. Ei tuu kuulkaa onnistumaan ilman kunnon keskitystappia. Että semmonen on perhana tehtävä. Se on vaan tehtävä. Tuohon saisi ehkä vielä enemmän tarkkuutta, jos se tappi olisi silleen, että se menisi tänne poorilaippaan nahkeen sisään. Sitten olisi tuo keskilaakeri eli silmälaakerin kohta ja sitten olisi tämä näin. Silleen siitä tulisi parempi, mutta mulla on tuossa sen verran lyhyt aihio, että noin pitkään mä en saa tehtyä, jolle mä se ota. Jostain muusta aiheesta, mistä mä nyt ajattelin sen tehdä. Semmoinen pätkä, mistä mä saan toin kyllä tehtyä. Mut kai se tarvitsee koittaa tehdä. Ruvet sormuuttelemaan ja katselemaan, kuin toi. Kuin tää huroni toimii. Tosta pätkästä mä sen ajattelin tehdä. Ei ruveta koittamaan.